Hyvää huomenta kaikille minunkin puolesta. Nimeni on siis Timo Metsätokila ja tulen Varsinais-Suomen ely ja, ja, olen tehnyt tämän teknisen konsultoinnin toimialaraportin. Itse asiassa tämä on toinen teknisen konsultoinnin toimialaraportti, mitä olen kirjoittanut näiden seitsemän vuoden aikana, kun olen, olen toiminut toimialapäällikkönä. Kuvan, kuvan tähän tuolla alatekstissä näkyy, että tässä on siis mukana ohjelmistoala, tässä on mukana ää, taloushallinto, lakiasiat, tässä on mainostoimisto, työnvälitystoiminta, ja sitten tämä tekninen suunnittelu. Ää, halusin ottaa tämän sen takia, että tämä keskimmäinen pylväs on se, mihin mun mielestä niin kuin kannattaa niin kuin kiinnittää huomiota. Kun kävelette tuolla kaupungilla, niin yli joka kymmenes vastaan tuleva työssä, työssä käyvä ihminen onkin henkilö, joka on liike palvelujen yrityksissä töissä. Se on aika paljon. Ja se on asia, joka niin kuin, ää, on sillä ta tavalla niin kuin merkittävä Suomen kannalta, koska pääsääntöisesti ihmiset, jotka työskentelevät tämän alan töissä, niin he ovat suhteellisen pitkälle koulutettuja ihmisiä. Ja tämä on niin kuin hyvä asia. Ja uskon, että, että jatkossa tämä tulee niin kuin kasvamaan. Varsinkin henkilöstön osalta se tulee, tulee kasvamaan, ja tietenkin liikevaihdon osalta se kasvaa hitaammin, mutta mutta varmasti se sitten kasvaa myöskin siinä. Ja tavoittelemme sitä, että, että pyrkisimme näillä raporteilla luotamaan sitä tulevaisuutta, niin, niin tässä oli nämä kolme tämmöistä keskeistä asiaa, mitkä, mitkä haluan nyt tässä raportin alkuvaiheessakin nostaa esille. Näihin palaan sitten myöhemmin. Mutta nämä ovat niitä asioita, mitä, mitä tavallaan tuli niissä haastatteluissa niin kuin esille. Eli, eli tavallaan tietenkin se on digitalisaatio. Se on varmaan senkin takia noussut keskusteluissa esille, koska siitähän puhutaan joka paikassa ja koko ajan. Se on hallitusohjelmassa ja se on joka paikassa. Miten se vaikuttaa meidän työntekemiseen, se vaikuttaa siihen, että, että tavallaan tietoisuus kasvaa, vuorovaikutus kasvaa. Sitä kautta voi tulla tekninen harppaus. Me kaikki ollaan kuultu tämä. Sitten toisaalta jo kulunut globalisaatioajatus siitä, että tavallaan maailma samalla se niin kuin pienenee, mutta samalla se maailma kasvaa. Se kasvaa sillä tavalla, että, että mahdollisuudet toimia Suomesta käsin, vaikka Australian markkinoilla ovat nyt paljon helpommat kuin aikaisemmin. Mutta sitten toisaalta tavallaan se maailma, maailma siis sillä tavalla supistuu ja sillä tavalla kasvaa, kasvaa myöskin. Ja sitten kolmas asia, mikä nostettiin monta kertaa esille, on nämä energiakysymykset, eli tavallaan te varmaan tiedätte asian paremmin kuin minä, mutta, mutta tavallaan kun, kun tehdään päätöksiä siitä, että minkälaisia energiaratkaisuja tehdään, niin ne, ei ole, ne ovat päätöksiä, jotka ovat aina pitkän tähtäimen päätöksiä. Niitä ei tehdä viiden vuoden perspektiivillä, niitä ei tehdä monen kymmenen vuoden perspektiivillä. Ja, ja tietenkin, kun puhutaan energiasta, niin me puhutaan aina niin kuin asioista, joissa poliittinen päätäntä, poliittiset intohimot on hyvin niin kuin merkittäviä. Miten hyvin yritykset hyödyntävät digitaalisia työkaluja liiketoiminnassa? Niin tämä punainen palkki jokaisessa kohdassa on nyt sitten arkkitehti- ja insinööritoimistot, joita oli muistaakseni 57 vai 60, ketä vastasi. ja, ja se kuvaa aika hyvin, tavallaan, että minkälaisia asioita niin kuin yritykset hyödyntävät. Eikä siinä hirveitä eroa ole, jos ajatellaan liike palveluihin, jos on sitten jo 1300 vastaajaa ja täällä ajatellaan kaikkiin toimialoihin. Sitten mä nostin tähän kolme eri, eri asiaa. Nämä ovat niitä asioita, mitä nämä yrittäjät mulle sanoivat. Mä uskon, että digitalisaatio, niin kuin mä sanoin, niin se tulee sen takia voimakkaasti läpi, koska siitä puhutaan joka paikassa. Se on tietysti ihan hyvä, että siitä puhutaan joka paikassa. Mutta tavallaan niin varmasti se tulee myöskin asiantuntijatyöhön. Ja automaatio tulee jotakin asioita niin jollakin aikavälillä korvaamaan. Mitä? Niin siihen mä en osaa, osaa vastata. Sitten tämä loppukäyttäjäasia, niin siitä tuli semmoinen asia mieleen, että kyllähän tavallaan niin internetin käyttö ja sinne, kun se lisääntyy, sinne tulee kaiken näköisiä asioita, ihminen, joka tänä päivänä tekee remontin, jos menee Ikeasta ostaa keittiön, niin Ikehan pistää sen suunnittelemaan sen keittiön itse. Tämä on nyt ehkä huono esimerkki, mutta mut varmaan olla kovin kaukana siitä ajasta, että jos rakennutan talon itselle, niin mä ensin jollakin tavalla suunnittelen sen itse ja oikea arkkitehti tekee, tekee, sen sen jälkeen, en tiedä. Mut, Varmaan nähdään seuraavien vuosien aikana tavallaan sellaisia ratkaisuja, jossa tavallaan se loppukäyttäjä onkin mukana siinä suunnittelussa enemmän ja enemmän. Tuohon loppuun tein vielä tämmöisen SWOT-analyysin. En me oikeastaan mene siihen sen, sen, enempää, koska olen ylittänyt jo aikani, mutta se löytyy siitä raportista. Se raportti, raportti löytyy sieltä toimialapalvelun nettisivuilta, mutta tässä näitä tuloksia. Kiitoksia.